Moikka! Hyvää meikkivuoden maanantaita taas pitkästä aikaa. Tänään mulla on taas sellainen tuote, mikä arveluttaa mua tosi paljon. Elikkä Lidlistä Sienin Foundation. Ja mä viimeksi kokeilin sitä BB-voidetta ja se oli ihan... Niin, mulla ei ole kovin korkeat odotukset tälle, mutta mä haluan nyt kokeilla. Elikkä tää on sävyssä 010 Shell. Ja tää maksoi 3,99 €. Mulla ei mitään hajua, että mitä tää aikoo tehdä tää meikkivoide, koska täällä takana on vaan ainesosat. Ja ne ei sano mulle oikeastaan mitään. Tässä on 30 millilitraa. Katsotaan, mitä tästä tulee. Mulla on taas mun Beloved musta Beauty Blenderi. Ja sillä mä nyt taas tän hoidan. Mutta ensiksi, näin ei muuten saisi koskaan tehdä, mutta mä teen silti aina. Mä laitan primeriksi mun NYXin Angel Veil primeria. No niin. Sitten katsotaan millaista tavaraa tää on ja mikä tää sävy on. Selkeästi ehkä vähän pinkihtävä, eli voi olla teille punapohjaisilla vähän parempi. Että ei tää nyt mikään kamalakaan oo. Tää on aika jämäkkää, ei valu. Katsotaan miltä näyttää naamassa. Oho! Tässä on pikkasen enemmän pigmenttiä kuin siinä BB-voiteessa. Tätä mä en odottanut. Tää tuoksuu mun mielestä vähän hunajalta. No, ei tää kyllä sittenkään ole mikään hirveän peittävä. Mä laitan nyt sormelle ja sormelta suoraan naamalle, niin ehkä menee vähän tasaisemmin. Tää oikeesti tuoksuu jollekin. Mun mielestä tää on hunaja. No, tässä kun on puolella naamalla ja vähän yli, niin lopputulos on ainakin luonnollinen. Ei peitä ihohuokosia. Iho kuultaa läpi tästä. Ja kaikki nämä pienet virheet näkyy. Mutta tää ei tunnu iholla miltään, että tää voisi ehkä sopia sellaiselle ihmiselle, jolla ei ole paljon peitettävää. Haluaa vain jotain pientä värinkorjausta. Sinällään tää on ihan ok. Joo. Ei tää näytä yhtään rumalta. Tää vaan näyttää siltä, että mulla ei olisi meikkiä, mutta silleen, että mulla on suht hyvä iho. Eli ehkä tää sopisi mullekin sellaisina päivinä, kun mä en halua laittaa vaan jotain pientä. Mutta mulla harvoin on sellaisia päiviä, koska mä oon mieluummin sitten kokonaan ilman meikkiä. Yritän kuvaa nyt vähän lähempää. Oispa mun iho tän näköinen aina. Sille olisi kiva. Mä laitan tähän vielä vähän peitevoidetta päälle, niin katsotaan miltä näyttää sitten. No niin, nyt mä laitoin peitevoidetta ja nopeasti laitoin puuterin ja piirsin kulmakarvat. Ja mun iho näyttää ihan hyvältä. Vähän kuivalta vaan. Et en tiedä johtuuko se puuterista vai peitevoiteesta vai sun hius. Toivoin kaikkea ihanaa. Niin en tiedä johtuuko meikkivoiteesta vai puuterista vai peitevoiteesta se, että näyttää iho vähän kuivalta. Mutta muuten ihan ok. Tää siis sanoisin, että tää sopii sellaiselle, joka ei kaipaa hirveästi peittävyyttä. Haluu halvan meikkivoiteen, jolla voi vähän
jotenkin pienen nostutuksen tehdä sille iholle. Mut jos mä meikkaan, niin mä meikkaan sitä kunnolla ja haluan kunnon peittävän pohjan. Niin tää ei oo mulle yhtään, mutta jos mä antaisin tälle arvosanan, niin ehkä 2/5. Mä en nyt ehdi tekemään sellaisia check-innejä, koska mulla on ihan sikana tehtävää. Mun täytyy pakkaa ja kokkaa ja leipoa ja kaiken näköistä, niin kirjoitan tuohon kommentteihin, että miltä tää näytti mun mielestä illan päätteeksi. Niin sitten saatte tietää, että onko tää yhtään kestävä. Mulla on siis tässä vaan ohut kerros puuteria, niin en alkanut leipomaan mun naamaa, niin näkee sitten, että kuinka hyvin se rasvottuu. Niin, ei kai tässä muuta. Kiitos, jos tykkäsitte tästä mun pikavideosta nyt. Ja jos tykkäsitte tästä videosta, niin painakaa nopeasti sitä tykkäysnappulaa. Siihen ei mene kauaa. Ja en tiedä, jos tykkäätte näistä mun videoista, niin muista tilata mun kanava, jos et oo jo tilannut. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!